Isän ja Pojan ja Pyhien tilaajiemme nimeen. Tervetuloa hiljentymään kanssamme tälle videokanavalle. Pyhässä hengessä teitä kiitämme ja siunaamme, että muistitte meitä taas kommentein pyhiinvaellusmatkallamme Tinderin ytimeen. Täytyy sanoa, että hämmennyin niistä. Oletko sinä hämmentynyt näistä kommenteista? Mutta en mä ala suutelemaan tässä nyt. Se vaatii hieman enemmän nimittäin päpäkkää. Sitä paitsi mulla on huuli hermassa. Seuraavaksi Dogventuresin mekassa eli Leffaklitsussa käsitellään uskontoa ja sitä, mitä se oikeastaan on. Ja mitä se meille kaikenlaisiin uskomuksiin kallellaan oleville ihmisapinoille oikein merkitsee. Mitäs Riku tämä tuo sinulle mieleen? Jaha, Orion tappura kruunu. Tää tulee mieleen siis, tai tästä tulee mieleen tietenkin meidän reissu Filippiineille, jossa on ehkä maailman hämmentävin pääsiäisrituaali. Melko kiihkeät katoliset siellä järkkää tämmösen siellä Pampangan provinssissa. Sellaisen tapahtuman, missä ensin on tämmönen itseruoskinta kävely. Siinä vähän niin kuin tämmönen Via Dolorosa, eläydytään Kristuksen kärsimyksiin pääsiäisenä ennen kuin hän kuoli. 10 ihmiset osallistuu. Ensin tehdään selkään semmoisilla isoilla lasisirpaleilla haavat, että se vuotaa verta. Sitten on semmoiset solmuruoskat ja sitten pannaan huput päähän ja orjantappurakruunut daiju. Ideana se, että ollaan niin kuin Kristuksiin, mutta ei tehdä itsestään numeroa, siksi on ne huput. Sitten ruoskitaan, kävellään 5 kilsaa. Paljaan jaloin semmoista ihan helvetin polttavan kuumaa asfalttia. Rikun selkään tehtiin siis semmoset syvät viillot. Totta kai se kuumotti yhtäkkiä niinku tajus, että ei saatana, mies vuotaa ja ympärillä on vitusti muuta verta. Ja yhtäkkiä oli silleen, että ei saatana. Miten ne veritaudit levii? Hivakkavedet lenteli. Sun kameraskin oli. Joo, ja aikamoinen kuumotus. Sitten kun Riku lähti kuitenkin ja veti sen koko Via Dolorosan siellä, ihan järjettömän kuuma oli se maa. Ja uskomattomalla tavalla se kyllä verit sen loppuun, mutta täytyy sanoa, että kuumotukset oli todella kovat, kun 100 ihmistä ruoskii verta itsestään. Ainakin yhdellä on varmasti joku veriteitse tarttuva tauti. Mä olin ehkä sen jälkeen, tiedät sä, 8 vuotta kuumottunut, että jäbältä löytyy jotain. Ja, koska muahan siitä olisi tietenkin taas syytetty. Kyllä, mutta kaikista överein läppä oli siis se, että sen jälkeen vielä kovimmat tyypit ristiin naulittiin semmosilla pitkillä nauloilla. Mä ajattelin, että nyt tulee Madventuresiin maailman paras loppukohtaus. Riku Rantala roikkuu ristillä ja laulaa Always look on the bright side of life. Joo, mutta mä menin siihen rajan. En pystynyt, en halunnut, en uskaltanut. Ja mä olin konsultoinut lääkäriä tietenkin Suomessa, mitä tapahtuu. Siellä vedetään helteessä jotkut ruosteiset naulat tuohon. Sanoit, että ei missään nimessä. Menee hermot täältä näin. Meitsi ainoat ammattitaito katoo siihen. Niin me haastateltiin ja juteltiin ihmisten kanssa. Aika moni niin kuin toi esille sen, että tää on heille semmoinen vuoden kohokohta. He tulee tänne ja ikään kuin antaa itsestään jotain pyhälle. Ja siitä hyvästä he jotain aina myös saa. Monet esimerkiksi koki, että niiden elämä on parempi. Tai on ollut jotain terveysongelmia, rahahuolia suvussa tai muuta perheessä, niin että ne on niin kuin lähtenyt pois. Toki suurin osa ihmisistä oli varsin köyhiä. Et tuli mieleen siellä aina vähän niin kuin se, että mitä enemmän on materiaa, sitä vähemmän yleensä on ehkä tarvetta uskoa tuollaisille asioille. Kärsimyksen kautta. Tietyllä tavalla jonkun pyhän löytäminen voi olla monelle se juttu, mutta itselleni se tuntuu hyvin vieraalta, että kivun ja kärsimyksen kautta se jollain tavalla löytyy. Mutta sitten taas toisaalta, mikä on pyhä? Sehän on kiinnostava. Pyhähän on arkisen vastakohta. Toi jos joku oli arkisen vastakohtaa. Ei mitään, me aamu 8 alan ruoskiin ja kyllä mä 5 aikaan lähden himaan. Kyllä mä pidän pikku safkiksen siinä välissä, pidempikin kahvi siinä ja muuta. Mutta tää määritelmä juttu, mikä on pyhä, siitä ihan salatisti puhutaan meidän huippuasiantuntijoiden kanssa Dogventuresin Leffaklitsussa. Pyhyyskokemuksista puheen ollen, mitä sulla tulee mieleen tästä? Mä oon ihan övereis. Nyt pyörii pääs niin vitu överisti, mä oon ihan övereis.
Muistatko? En muista. Kysymyksessä on siis ajahuaska-rituaali, joka me tehtiin Amazonilla. Ikivanha, pyhä rituaali, jota on tehty siellä satoja, ehkä tuhansia vuosia. Nyt tuli noniin. Cancel-kulttuuri, Tunna, tää loppu tää homma tähän, sanoit alkuasukkaat. Noniin, mut se on alkuperäis... paikalliset siellä, alkuperäisasukkaat ovat tehneet tätä siis hyvin pitkään, ja kysymyksessä on siis tämmönen ajahuaska-juoma, joka tehdään kahdesta kasvista, Banisteriopsis kaapista ja sitten tämmöisestä Psychodria viridis kasvista, ja niiden yhdistelmästä vapautuu tämmöistä DMT-nimistä hyvin voimakasta psykedeeliä. Joka tapauksessa mieli oli siihen valmis, mutta ei kyllä todellakaan niin valmis, mitä sieltä sitten tuli. Moni sanoo, että se on semmoinen tila, että siellä koetaan jotain ikään kuin yliluonnollista ja mahdollisesti nähdään Jumala tai koetaan ainakin Jumala. Ja No, tietyllä tavalla lopulta se vaikutti muhun niin, että mä tosi vahvasti ymmärsin, että me ollaan kaikki yhtä ja me ei olla erillisiä toisistamme. Mutta tää ymmärrys tuli vasta paljon myöhemmin sen niin kuin rituaalin jälkeen. Siinä kokemuksessa musta tuntuu, että mä olin todella voimakkaasti omassa alitajunnassani, että se oli tämmönen niin kuin turboahdettu psykoanalyysi, ja se mitä mä tajusin siinä tosi voimakkaasti oli se, että mä en pysty päästää irti. Mä yritän kontrolloida sitä koko tilannetta ja mä ajattelin, että nyt mun on ehkä päästävä vekeä, mitä täällä tapahtuu. Mun mieli oli täynnä ajatuksia niin, että mä pystyin ajattelemaan 5 tai 10 ajatusta samaan aikaan. Miten se on mahdollista? Älkää kysykö. Mä oon niin vittu ajatuksissani, että en ollut koskaan näin vittu paljon. Mä kävin läpi kaikkia niin kuin lapsuuden juttuja ja unohtuneita pelkoja ja jostain lastenkirjan sivuilta olevia noitia ja muuta. Mut mä kävin ne läpi. Mä kävin ne läpi mun alitajunnastani, jolloin jo unohdetut asiat tuli mun mieleen, niin pystyn käymään ne läpi tietyllä tavalla samaa kuin psykoterapiassa tehdään. Näitähän tutkitaan nyt nimenomaan masennuksen hoidossa tai terapeuttisessa käytössä näitä ikivanhoja lääkkeitä. Onhan se niin, että aika monet ihmiskunnan lääkkeet, niin ne on noista kasveista peräisiä. Jännä juttu, että miten siellä viidakossa on löydetty siis satoja vuosia sitten tai tuhansia vuosia sitten just nimenomaan niiden kaikkien tuhansien kasvien keskeltä 2, jotka toimii yhdessä, kun niitä keitetään tyyliin 10 tuntia tai jotain. Jos ajatellaan niin kuin uskonnon näkökulmasta sitä ikään kuin pyhyyden kokemusta tai kokemusta, kosketuksesta Jumalaan, niin nimenomaan se, että yhtäkkiä moni ymmärtää, että me kaikki ollaan tietyllä tavalla samaa yhtä jumaluutta. Se jumaluus on kaikkialla ja tämä itse asiassa on kaikkien uskontojen ytimessä. Ja mikä se on? Se on rakkaus. Sitä se on. Rakkaus on Jumala. Ja se Jumala on jollain tavalla kärsinyt semmoisen sanana, semmoisen niin kuin inflaation, että se on ikään kuin se on vastakohta tieteelliselle ajattelulle. Mutta lopulta, jos se sana olisi rakkaus, niin se ei oiskaan. Kaikki uskoo rakkauteen. Niin. Vai uskotteko te? Kommentoikaa tuonne. Mihin te uskotte? Mitkä on teille pyhiä juttuja? Onko teille pyhää mennä metsään? Onko teille pyhää mennä lenkille? Onko teille pyhää vetää hirveät jurrit? Onko teille pyhää? Mikä on teille pyhää? Vai onko mikään? Tiistaina 29.9. kasikauden vikassa Doc Ventures-lähetyksessä yritetään löystää päätämme puristavia pipoja satiirisen I Pastafari -dokkarin valaisemina. Lentävä spagettihirviön seurakunta, se on yksi maailman kasvavimpia seurakuntia, niillä on jo yli 1 000 000 jäsentä. Ja toi hauska dokkari pakottaa meidät pohtimaan, missä menee uskonnon rajat yhteiskunnassa ja toisaalta onko uskonnolla mitään rajaa. Tulkaa katsomaan ja pohtimaan. Oppikaa ja valaistukaa.